Terppa, se on sitten mukava ollut tämä viikko. Eilinen päivä oli vapaapäivä ja huomenna on vapaata ja seuraavanakin päivänä ja yhtä lekottelua. No Jyrkissä ei tänään perjantaina lekotella. Meillä on tänään nimittäin Suomen komein alle 18-vuotias mies täällä, Mr. Young Finland. Michael Jackson, melkein oikea Michael Jackson, toisiksi paras Michael Jackson maailmassa. Eli mies kohta imitoi ja tekee komeita Michael Jackson kiekuroita. Itse saatte päättää, kumpi on sitten oikeampi. Tämä meillä täällä, Mr. Brown vai oikea Michael Jackson. Live-bändinä on Supo Trupo ja haastattelussa on Fabulous Thunderbirds. Tervetuloa Jyrki. Ja sitten mennään Jyrkin tämänpäiväiseen live-bändiin Super Trooper. Olkaa hyvä. Down.
Abbasta ja Boney M:stä teidän juttu lähti liikkeelle noin 4 vuotta sitten ja nyt tänä päivänä ainakin tuon äskeisen biisin myötä ollaan Saturday Night Fever ajassa. Mihin päin nyt ollaan menossa? Nyt mennään yhä kauemmas diskoon ja sit omiin biiseihin tuossa aivan muutaman viikon kuluttua. Mikä siinä diskomusiikissa, siis ihan tämmöisessä puhtaassa diskomusiikissa, en puhu nyt tästä päivästä, vaan näissä vanhoissa kunnon diskokappaleissa lähtee? Se käy kaikki jalan alle. Se on kaunista ja se on sellaista hikoiluttavaa, ihanaa. Oliko ennen musiikki hyvä mielistä, hyvän tuulista? Siis meillä vai? Tai ylipäätään nämä biisit, mitä te soitatte? No on, totta kai, herra Jumala, eihän sit näitä muuta edes soiteltaisi, jos ei näin olisi hyvä meininki. Mitä teillä on tulevaisuuden suunnitelmissa? Sen mä tiedän, että teillä on nyt sitten sinkku ilmestynyt, mutta mitä siitä? No mahdollisimman paljon keikkoja. Tietysti toivotaan, että tämä sinkku sitten olisi niitä tässä kesän ja syksyn ja tulevat vuodet. Rakkaus on aihe, mistä te kauhean mieluusti puhutte. Te sanoitte tuossa hetki sitten, että puhutaan rakkaudesta. No, puhu sä rakkaudesta, en mä kuuntele. Se on ikuista. Mä puhun hiljaa rakkaudesta aina. Sitä ei kuulu. Tähän on hyvä päättää. Kiitoksia. Mitä Jyrkissä huomenna tai Spotlightissa ennen kaikkea. Kyselitte, että miten Suomi voisi pärjätä Miss Universum-kisoissa ja Euroviisuissa. Vastaus on erilaisuudella. Ollaan mahdollisuuksiin pärjätä. Mä kyllä luotan, mutta entäs tää Jasminen viisukappale? Eikö suomalaiset koskaan opi, että nämä tylsät ja elottomat humppaattirallaa jutut on aikansa eläneitä? Vanhoissa Suomi-filmeissä ne kylläkin toimii, mutta ei vuoden 1996 Euroviisuissa. Ja tehkäähän pian juttua Nordmanista. Terveisi Eikka. Jasmine on rääky ja Lola voittakaa koko kisan. Jasmine ei tule pärjäämään yhtään, eli hätäpäivää taas kolistellaan. Suomesta löytyy paljon erittäin hyvääkin musiikkia, jolla Suomi voisi pärjätä todella hyvin. Kuka tuolla oven takana kolistelee? Lola pääsee ainakin 10 finalistin joukkoon. Nämä jutut selviää siis huomenna. Ensi yönä Amerikan aikaa, eikä Suomen aikaa ja sitten Happy Charlotte. Näkemiin, Blind Melo huomenna, moi! When the